Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Defa. Defa Warm-up varmistaa startin testiautojen ekologiset käynnistykset. Continental. Continental renkaat takaavat turvallisen pidon startin koeajoihin. Kuivapesuaine One Dry Wash pesee ja kiilottaa autosi. Tutustu drywash.fi. Ollaan täällä MP-messuilla, vuoden 2014 MP-messuilla, ja ensimmäisenä osastona, johon tutustutaan, BRB Finland. Ja mitäs uutta täällä, Jari Turunen, BRB Finlandilta? No, meillä on tietenkin MP-messuilla kun ollaan, niin tärkeimpänä uutuutena meillä on täällä tämä uusi Spider RT. Minkälaista laitteista on kyse? No, Spider Roasterhan on kahdelle hengelle tarkoitettu matkamallin ajoneuvo, joka on hyvin varusteltu. Siinä on hyvin säilytystilaa, hyvät varusteet. Lähtien ihan navigaattorista alkaen ja todella mukava matkapeli. Okei, eli se on juuri niin kuin pitkillä siirtymillä, kun tehdään reissua, niin ehkä niin kuin parhaimmillaan sitten. Kyllä. Ehdottomasti Spiderin hyviä puolia on se, että siinä on paljon lastauskapasiteettia. Saa todella hyvin tavarat mukaan. Se on mukava ajaa, hyvin tuulensuojattu ja erittäin semmoinen lepposa matkapeli. Nyt meillä tämä 2014 vuoden malli on silleen muuttunut, että siihen on tullut uusi moottori. Meillä oli ennen 1000-kuutioinen V2. Nyt meillä on kolmisylinterinen rivimoottori, joka on Rotaxin tuttua ACE-teknologiaa, joka tarkoittaa, että se on erittäin hiljainen, tehokas ja ympäristöystävällinen. Tässä sitten enemmän työkäyttöön soveltuva peli. Kyllä. Tämä laite tässä on Can-Am Outlander 6x6000 XT. Eli Rovaniemellä valmistettu ja suunniteltu kuuspyöräinen mönkiä. Ja pääpaino tosiaan siinä suunnittelussa on ollut hyötykäyttäjät ja työkäyttäjät. Suomi on vain yksi pieni markkina-alue tälle laitteelle, että kyllä tätä myydään. Tämä on nyt ensimmäinen tuote meillä Suomessa, mitä myydään ympäri koko maailman. Aika huikeeta suomalaista osaamista maailmalle, että hienoa tuoda sitäkin esiin. Kyllä. Tämä esiteltiin viime syyskuussa tuolla Floridassa meidän jälleenmyyjä verkostolle ja kaikki oli todella innoissa. Suuri kuormauskyky, 360 kiloa tälle lavalle. Sitten tietenkin kolmas akseli tuo sitten lisäpitoa, lisää vakautta, eli sitä kautta turvallisuutta ja työtehoa. Ketkä tällaista käyttää? Täällä on monenlaisia käyttöjä, mitä kaikkea hyötypuolelta löytyykään, eli maatilat on ollut erittäin kiinnostuneita ja sähköyhtiöt ja kaikki sellaiset, jotka tarvii kuljettaa tavaraa ja henkilöitä hankalissa olosuhteissa. Ja kovaa vauhtia mennään kesää kohden ja täältä löytyy myös siihen puolelle oma laitteensa. Kyllä. Eli meillä on ihan uutena tuotteena nyt lanseerattiin maailmanlaajuisesti tämmöinen uusi vesijetti kuin Sea-Doo Spark. Ja se on tässä. Ja siinä on uusia juttuja paljon. Se on erittäin hiljainen, erittäin polttoainetaloudellinen ja kevyt ja helppo käsitellä. Ja hinnaltaan myös erittäin edullinen. Lähtöhinnaltaan 6490. Okei, siinä saat tosi kohtuuhinnalla sitten niin kuin hauskuutta koko rahan edestä. Heti pisti korvaan tähän näin, että hiljainen. Millä se saadaan aikaa, että on hiljainen? Yleensähän se on ollut pieni ongelma mökkinaapureiden kanssa, että pärinää tulee. Joo, kyllä nyt voi sanoa, että pärinä on pois. Eli nämä uudet Rotaxin ACE-moottorit on erittäin hiljaisia jo itse moottorina. Ja sitten erityistä huomiota on kiinnitetty tuohon äänen vaimennukseen, ja sehän on tuolla vesivaipalla tehty se äänen vaimennus näissä laitteissa. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Defa. Defa Warm-up varmistaa startin testiautojen ekologiset käynnistykset. Continental. Continental renkaat takaavat turvallisen pidon startin koeajoihin. Kuivapesuaine One Dry Wash pesee ja kiilottaa autosi. Tutustu drywash.fi.